No niin, hei kaikki, tervetuloa takaisin. Ja vielä ennen kahvia meidän pitää ansaita sitten tämä meidän kahvitaukomme. Elikkä meillä on nyt sitten 5 ryhmää, joille kullekin on 5 minuuttia. Sen verran me ollaan nyt tässä myöhässä, mutta se ei ole vaarallista. Toivottavasti teidän keskustelut oli mielenkiintoisia. Ainakin se, mitä seurasin tuossa kulkiessani, niin kuulosti hyvin mielenkiintoiselta. Mutta aloitetaan tämän pitemmittä puhetta purkaminen ja koska on niin tylsää aina mennä siinä järjestyksessä 1-5, niin tehdään nyt sitten tällä kertaa niin, että ihan ensimmäiseksi aloittaa ryhmä 5. Olkaa hyvä, teillä on 5 minuuttia aikaa. Paakalan Pauliina. Meitä oli minä ja Petteri tekemässä ja Johanna. Ja meillä ensimmäisenä lähdettiin siitä, että pitäisi turvata alkupään prosessit, kuten se tiedottaminen, tiedonsaanti, tuen tarpeet, itsearviointi ja apu päätöksentekoon. Ikävästi kaikuu sieltä päin takaisin minun ääni. Ja mietittävä, että mitä sillä budjetilla on tarkoitus hankkia. Et koko elämän tuki henkilökohtaisesta avusta työtoimintaan, vai vaan se jalkahoidot, vesijumpat ja muu sellainen elämän laatua parantavat toiminnot. Ja kun on päätetty, että mitä siltä HP:ltä halutaan, niin sen jälkeen vasta voidaan katsoa, että millä palikoilla, millä muutoksilla, millä lakimuutoksilla tämä saadaan sit oikeasti toteutumaan. Petterillä on varmaan jotain muutakin sanottavaa sitten. Oi. Meillä oli hyvinkin tällainen polveileva keskustelu ja Pauliinan kanssa kahdestaan rupateltiin. Tai eipä oikeastaan siihen summaukseen hirveästi toi lisättävää. Tuossa lopussa sitten Stina kyseli just siitä, että mikä pitää muuttua, niin ehdin siinä sanoa, että justiinsa, että kysymys on varmaan aika paljon siitä, niin kuin, että miten me pystytään lisäämään sitä sellaista niin kuin luottamusta eri toimijoiden välillä. Et jotenkin muuttamaan sitä systeemiä vähän enemmän siihen, että et niin kuin uskoisin ja luottaisin siihen, miten nyt niin kuin kokeiluissakin, että ei ihmisillä ole minkäänlaista niin kuin erityistä syytä jotenkin hamstrata vaikka niitä palveluita itselle, vaan kyllä heillä on niin kuin aito halu saavuttaa jonkinlaisia muutoksia, ja että ne on tosi sitten pieniä juttuja, aika kainojakin toiveita sitten siitä, että mikä olisi toi eri tavalla. Ja sitten taas se, että jos me ei lähdetä siitä, että liikaa jotenkin niin kuin tuijotetaan siihen, että mihin kaikkeen sitä pitäisi niin kuin se budjetin ulottuminen rajoittaa, niin sitä kautta me varmaan niin kuin pystytään synnyttämään myös niitä kustannussäästöjä sitten, että jos me pystytään määrittelemään se niin, että pelkästään ei sitten niihin perinteisiin palveluihin vaan tukeuduta, koska silloinhan me sitten vaan tuunataan jonkinlaista tällaista niin kuin palvelusetelimallia ehkä hiukan sitten avarammaksi. Tuollaisia ajatuksia tuossa ehdittiin lyhyessä ajassa jutskailla. Jatkaisin vielä sitä kysymystä siitä, että jos me ei ajatella nyt, että henkilökohtainen budjetti olisi tukku palveluseteleitä, vaan laajennettaisiin sitä muuhun, niin mikä on se, mihin sitä sitten pitäisi laajentaa? Siis teidän mielestä. Sitä on toki vaikea varmaan niin kuin muiden puolesta sanoa, että ehkä se sitten kuitenkin se niin kuin menee enemmän se sellainen niin kuin ratkaisukeskeisyys edellä, että jos on se, niin kuin se avun ja tuen tarve henkilöllä ja sitten on jollain tavalla sitten itse tai hyvällä tuella ollaan sitten saatu keskusteltua yhdessä niistä niin kuin mahdollisista ratkaisuista. Niin se on sitten se, niin kuin se ratkaisuiden kirjo. Ja sitten tietenkin niin kuin suhteutettuna siihen, että mitä sitten meidän niin kuin laki sanoo ja määrittää, että onko se mahdollista vai onko kysymys. Että jos ei se ole laitonta,
jos sillä on joku tuki sieltä lainsäädännöstä, että vammaispalveluiden vaikka tämmöistä ja tämmöistä niin kuin kuuluisi tavoitella niillä, niin eikö se silloin ole niin kuin oikein? Mä en tarkoittanut sitä kyllä ihan niin kuin tuossa täsmällisyydessä, vaan ajattelin niin kuin perinteisestä palveluvalikosta, jos halutaan laajentaa, niin mitä niin kuin ensimmäiseksi, mitä te ajattelette, on sellaisia palveluita, joita meidän palveluvalikkoon ei sisälly nyt ja joita voisi ehkä ajatella? Siis tämä ei ole sellainen tarkka kysymys, että tämähän on yksiselitteinen vastaus, mutta olisiko teillä tähän jotain vielä? Mä ainakin jotenkin kuvittelen niin, että meidän lainsäädäntö on kyllä niin kuin tosi kattava tällä hetkellä. Ja että sitten taas sillä varmaan niin kuin oikeanlaisella niin kuin soveltamisella ja tulkinnalla, niin sieltä löytyy kyllä siis nämä tällaiset, jos ollaan tänään puhuttu ihmislähtöisyydestä, niin ihmislähtöiset keinot sitten toteuttaa niitä palveluita. Ehkä se kysymys on enemmänkin siitä, että justiinsa vähän perinteisesti sitten niitä tulkitaan ja sovelletaan. Et en tiedä, että en osaa sanoa siihen, että tarviiko sinne niinku erityistä niinku tällaista niinku palvelua enempää. Se on varmaan just se tässä hankkeessa tietenkin sitä toi tutkitaan ja pohditaan. Hyvä, kiitos. No sitten toivoisin, että työryhmä 1 voisi nyt sitten esitellä tuloksensa. Joo vain. Pitäydyimme ihanan ja hyvän fasilitaattorin ansiosta 3 lauseessa, mikä oli toivomuksena. Okay. Ja keskusteltiin tästä käsitetyöstä, eli pohdittiin, että hanketyö mukaan lukien lainsäädäntö ja termistö on vielä kesken. Että aika hankalaa oli itse kunkin tässä vaiheessa vielä hahmottaa, että mikä on jokaisen henkilökohtainen osuus siinä käsitetyössä. Keskusteltiin toki myös siitä, että hankkeissa tulisi varmaankin alkuun sitten ottaa jonkinlainen kanta siihen termistöön, että mitä se terminologia on näille henkilöille, jotka jatkavat tämän hankkeen parissa. Ja tietenkin jatkuva keskustelu ja sen termistön ja terminologian kehittäminen siltä osin. Okay. Webpropol-kyselystä ajatuksia, eli se, että käsitteenä tämä henkilökohtainen budjetti on edelleen epäselvää. Tämä ei yllättänyt, mutta positiiviset kokemukset itse siitä henkilökohtaisen budjetin sisällöstä, niin ne yllätti positiivisesti. Ja keskusteltiin siitä, että jatkossa olisi kenties tarpeen louhia tästä hyvästä aineistosta näitä taustamuuttujia, vastaajien taustamuuttujia tarkemmin, jotta voidaan louhia sieltä sitten erilaisten ryhmien ja erilaisten taustojen ihmisistä niin niitä vastauksia ja kokonaisuuksia. Tässä lyhyesti tiivistetty. Hyvä. Kiitos paljon. Ja sitten jatkasin vielä, että mitä te ajattelette tuohon ensimmäiseen tuohon käsite- ja hanketyön, että se on vielä kesken. Ja varmaan ihan oikein, että tässä vaiheessa on vielä vaikea niin kuin tietää ja pohtiakaan niitä käsitteitä. Mutta että miten te näkisitte sen niin kuin käsitetyöskentelyn ajoituksen merkityksen? Oliko tämä liian epäselvä? Siis mikä kohta on se, jossa teidän mielestä sitä käsitetyötä tulisi sitten niin kuin aloittaa, et koska alussa on ymmärrettävästi vaikeaa, kun ei ole vielä ihan selvillä se, mitä tehdään. Mutta toisaalta taas, jos ei käsitteitä ole määritellyt aluksi, niin mikä on se kohta teidän mielestä, missä se sitten pitäisi olla? No puhuttiin. Niin, sano vaan Maiju. Niin, Marjukka täällä. Tervehdys. Me puhuttiin just tästä ongelmatiikasta, että kumpi on ensin muna vai kanata. Tämähän on hirveän hienoa, että tämä menee näin päin, että ollaan sitten sitä lainsäädäntöä ei vielä ole, koska siihen pääsee sitten vaikuttamaan ja mikä käsite sitten tulee sinne lainsäädäntöön, niin se on sitten varmaan näiden hankkeiden pohjalta sitten se paras mahdollinen käsite, minkälaiseksi se muotoutuu. Ja juuri tämä on ongelma, että kun on epäselvää, että mikä se on se sisältö, eli mikä tämä on tämä henkilökohtainen budjetti, niin silloin se käsite on vaikea määritellä tässä vaiheessa, mutta varmaan jollain käsitteellä pitää mennä näissä hankkeissa. Mutta tuo vuoropuhelu on varmaan siinä niin kuin koko ajan se tärkeä juttu, että sieltä se varmaan muotoutuu sitten näiden
hankkeiden etenemisen kautta. Niin se varmaan käytännössä tapahtuu ja niin se varmaan täytyy tapahtuakin, että kyllähän niin kuin ei hanke voi odottaa sitä, että päästään täydelliseen yksimielisyyteen käsitteistä, mutta toki niin kuin ne pitää aika varhaisessa vaiheessa sit ottaa mukaankin, että tiedetään mistä puhutaan. Niin. Mutta kiitos oikein paljon ja sitten me voitaisiin jatkaa sieltä työryhmästä 4. Joo, moi. Ryhmä 4, niin tästä onkin ihan hyvä jatkaa. Tuossa vähän samaa sivuttiin lyhyesti meidän keskusteluissa tästä käsitettyjen ajatuksen määrittämisestä. Toisaalta niin kuin pohdittiin sitä, että ollaan aika alkumetreillä, että tavallaan vielä tarvitaan niin kuin siinä omassa työssä syventymistä, mutta sitten toisaalta Katri Seppälä puheenvuorossansa tuli tästä tai puhui tästä käsitetyöstä, että se tulisi tehdä varhaisessa vaiheessa, jotta käsitteen sisällöstä ehtisi syntyä monia eri tulkintoja. Että sillä tavalla niin kuin merkityksellinen asia tässä alkuvaiheessa. Mutta mitä me sit enemmän puhuttiin, niin no, todettiin siis se, että on monenlaisia käytäntöjä toteuttaa HP:tä. On hyvin erilaisia käsitteitä ja käytäntöjä. Ja sitten Petterikin tuossa puhui noista perinteisistä palveluista, että itsessään niin kuin ne ovat hyviä, mutta sitten toisaalta pohdittiin tuossa meidän keskustelussa, että nuo kyselyn vastaukset näyttäytyy aika palvelukeskeisinä, että budjettia käytettiin valmiisiin palveluihin ja sitten niin kuin toisaalta meidän oman työskentelyn ja työn kannalta hyvä miettiä, että lähdetäänkö niin kuin edelleen luomaan uutta tapaa näihin valmiisiin palveluihin vai voiko sit olla ihan jotain muita ratkaisuja, semmoisia ratkaisuja, jotka ei ole liian tiukasti sidottu valmiisiin palveluihin. Ja ja sitten sitä puhuttiin vielä, oli hyvä ajatus tavallaan se, että me tarvitaan se yhtenäinen tapa, mutta tarvitaan sen sisälle semmoinen niin kuin keinojen valikko, mikä mahdollistaa hyvin yksilöllisiä ratkaisuja. Ja sitten yhtenä nostona vielä siitä Webpropol-kyselystä tuli se, kun siinä mainittiin se alueellinen eriarvoisuuden mahdollisuus, että miten me sitten voidaan niin kuin varmistaa se, että ei ole alueellista eriarvoisuutta, kun ajatellaan niin kuin HP:tä. Ajatellaan, että se tuo mukanaan monipuolisempia palveluita, palveluratkaisuja, oman tuen ratkaisuja. Niin jos sitten kuitenkin alueet on hyvin erityyppisiä, niin miten me voidaan sitten tätä toteuttaa? Toi on tietysti sellainen hyvin mielenkiintoinen kysymys, joka meillä on olemassa joka tapauksessa, että niin kuin tälläkin hetkellä, että meillä on tällä hetkellä se yli 300 kuntaa, joissa kaikissa on periaatteessa sama lainsäädäntö voimassa, mutta toki me tiedetään, että ne palvelut ei ole kaikkialla samoja eikä voi olla samoja. Mutta sitten täytyy varmaan niin kuin ajatella, että palvelut aina räätälöidään asiakaskohtaisesti ja kontekstuaalisesti. Et se konteksti on aina siinä oleellinen, joka määrittää sitä, että mitä meillä on käytettävissä ja mitä ei. Näin ajattelisin tässä kohdassa, mutta tuohon on tietysti hirveän vaikea vastata. Ja senkin takia tämä on hirveän hyvä kokeilu, että nämä on sellaisia asioita, joita meidän pitää pohtia. Kiitos paljon. Nyt sitten mun mielestäni meillä on vielä 2 ryhmää, eli mikä se olisi ryhmä 2? Nyt on teidän vuoronne. No niin, moikka Elisa täältä Mikkelistä. Moi. On äänessä. Ryhmä 2:n osalta tehtiin tosiaan tämmöistä yhteenvetoa ja käsitetyön osalta keskusteltiin sellaista, että esimerkiksi Päijät-Hämeessä on heillä tulossa työpajojakin kohderyhmien ja sidosryhmien kanssa, koska oleellista on tosiaan, että käsitteitä avataan ja ymmärretään ne yhteisellä tavalla. Ja keskeisiä käsitteitä, mitä me pidettiin tärkeänä, on just muun muassa tämä henkilökohtainen budjetointi, kuulluksi tuleminen, yksilöllistäminen ja yhdenvertaisuus ja mitä ne tarkoittaa tässä kontekstissa. Ja sitten puhuttiin siitä, että käsitteiden täsmentäminen on myös tärkeää sitten sen valmisteltavan lain näkökulmasta.
Ja kyselystä tehtiin sellaisia nostoja, että mietittiin tätä asiaa, että kun henkilökohtainen budjetointi ei sovi kaikille, ja se oli tullut esille siinä kyselyssäkin, että kuka sitten on henkilökohtaisen budjetoinnin asiakas ja kenelle se soveltuu. Siitä asiasta käytiin keskustelua ja sitten puhuttiin siitä, että henkilökohtaisen budjetoinnin rakentaminen vie aikaa usein vähän enemmän, että sellaiset räätälöidyt ratkaisut ei synny hetkessä ja sitten taas toisaalta monesti on se ohje, että pitäisi mahdollisimman reippaasti tehdä ne asiat ja minkä verran voi vaikka tietyn asiakkaan kanssa käyttää aikaa, mutta todettiin, että keskeistä on kuitenkin se asiakaslähtöinen työote ja halu kuulla siitä asiakkaan tilanteesta ja selvittää parhaat mahdolliset ratkaisut ja vaikka siihen palveluiden räätälöimiseen menisikin siinä vaiheessa aikaa, mutta se kuitenkin lopun viimeistä palvelee niitä yhteisiä tarkoituksia parhaalla mahdollisella tavalla. Ja lopuksi ehkä mainitsin sen vielä täältä, että palvelutarpeiden ennakointi voi auttaa sen palvelukokonaisuuden muodostamisessa. Saataisiin siitä semmoinen hyvä paketti. Kiitos paljon. Hyvää pohdintaa niin kuin kaikilla tähän asti. Tosi mielenkiintoisia näkökulmia. Mä jäisin tässä, halusin vielä tarkentain kysyä sitä, että miten te ajattelitte, että sitä palvelutarpeen ennakointia tehtäisiin niin kuin nyt ihan käytännön tasolla? Haluaisiko meidän ryhmästä se henkilö, kuka tätä toi esille, niin kertoa vielä ajatuksestaan vähän enemmän? Silventoa se riittää tässä, mutta en muista toinko sitä esille, mutta ajattelisin näin, että nämä niin kuin esimerkiksi nuoren asiakkaan nivelvaiheet tai ne nivelvaiheet, joissa niin kuin ihmisen elämässä tapahtuu muutoksia, niin palvelusuunnitelmassa ennakoiden niin kuin sitä tulevaisuutta suunnitella vaikka peruskoulusta valmistuva nuori, joka siirtyy ammattiopintoihin ja sitten mahdollisesti jossain vaiheessa omaan asumiseen, niin siinä se on yksi sellainen esimerkki, että missä sitä pystyy niin kuin tulevaisuuteen huomattavasti niin kuin miettimään etukäteen tai istuttaa sitä siementä sinne asiakkaalle, että miettiä sitä tulevaisuutta, että miten toivoisi sen olevan. Joo. Hyvä. Kiitos paljon. Ja nyt meillä on sitten jäljellä vielä ryhmä 3. Olkaa hyvä. Joo, hei vaan. Eli täällä ryhmä 3:ssa oli Niina Helminen ja Katariina Kontu ja Hornasen Merviä. Lyhyesti jos sanoo, niin kaikilla ryhmän jäsenillä heräsi tarve määritellä termejä ja käsitteitä omissa hankkeissaan ja jatkaa tätä työskentelyä myös yhteistyökumppaneiden ja asiakkaiden kanssa ja sitten muodostaa semmoinen yhteinen käsitys näistä termeistä ja termistöistä. Webpropol-kyselyn tulokset oli tietyltä osin tutusti sanotettuja ja tuttuja termejä ja tuttuja lauseita siellä käytetty ja myöskin osattiin odottaa niitä positiivisia ja vähemmän positiivisia palautteita aiemmista kokeilusta tai henkilökohtaisen budjetin käytöstä. Että ne oli sinänsä nousi sieltä semmoisena tuttuna asiana esille. Meidän tulevaisuuden haaveena, toiveena olisi, että kun lähdetään tätä nykyistä HP-kokeilua kaikki tekemään ja valtakunnallista suunnittelemaan, niin lähdettäisiin avoimin silmin ja ei niin kuin tehtäisiin liian varhaisessa vaiheessa liian tiukkoja rajauksia tai raameja näille piloteille, vaan annettaisiin oikeasti hankkeille mahdollisuus katsoa asioita laajasti, uusia hienoja oivalluksia ja näkemyksiä. Kiitos. Ja tuossa on ihan pakko nyt tarkentaa sitä, että mitä tarkoitat sillä, että lähdettäisiin avoimin silmiä eikä liian tarkkaan raamitettaisiin. Eli mikä on se, mitä lähdettäisiin siellä niin kuin ottamaan mukaan tai laajennettaisiin? Esimerkiksi, että
ei rajattaisi jotakin asiakasryhmää tai palvelua heti automaattisesti niin kuin pois, että se ei voisi niin kuin osallistua henkilökohtaiseen budjettiin tai jotakin tämän tyylistä. Hyvä. Kiitos oikein paljon kaikille. Tämä oli erittäin ripeä kierros ja erittäin hyvin kiteytetty. Ja nyt halusinkin sanoa, että meillä on muutama minuutti aikaa tähän, että voisitte vielä tuoda esiin tai pyytää puheenvuoroja, jos haluaisitte kommentoida nopeasti jotain tai sanoa jotain siitä, että mikä teidän mielestä tässä nyt on kaikkein keskeisintä tai tärkeintä tai olennaisinta. Tässä kohtaa olemme käyttäneet tyhjentävästi puheenvuorot, vai? Ei ainakaan näy käpäliä pystyssä, eikä taida olla chatti tilassakaan uusia kysymyksiä. Joo, jos niin on, niin niitä ehtii mieleen tulevia kysymyksiä ja asioita vielä tässä pohtia ja miettiä. Ja esittää ihan varmasti tämän hankkeen niin kuin tiimoilta ja kuluessa, ja ne on tosi tärkeitä.